arvostanut jotenkin ihan sairaan paljon semmoista nykiläistä jätkää kuin Casey Neistat. Kyseessä on siis... Voi laittaa karkki suuhun, mutta siinä kahtaa puhuu. Casey Neistat on siis sellainen nykiläinen tubettaja, joka tubettaa ihan joka ikinen päivä. Ja sen lisäksi hänen sisältönsä on vielä kaiken lisäksi tosi relevanttia. Mä en ehkä koskaan pysty tekemään niin relevanttia sisältöä, mutta ainakin mä tykkään haastaa sen verran itteeni, että mä haluan kokeilla, että miltä tuntuu tubettaa ihan joka ikinen päivä. Tässä vaiheessa hylätään ihana Irma ja annetaan hänelle vähän suuraikastinta. Irma, tänne! Istu. Ole hyvä. Moi moi. Moi moi. Tulee ihan sairaan hyvä sää. Mä kävin jo itse tuossa kaupassa, niin ihan sillä todella keväinen sää. Mä lupasin mun tyttöystävälle, että mä en enää käytä Uberia, mut tässä sitä ollaan. Pakko käyttää. Mennään niin myöhässä, että mä en missään tapauksessa julkisilla kerkeis enää. Kiitos. Kiva päivä jatkoa. Laita meille hyvä palaute. Laitan 5 tähteä. Kiitos Laura. Kiitti. Moi moi. Moikka moikka. Musta on jotenkin ihan sairaan kuumottavaa käydä pankissa. Se on vähän yhtä kuumottavaa kuin se, että jos hakee sairaslomaa, niin joutuu jotenkin ihan äärimmäisen paljon silittämään. Mä menen Hietsuhalliin. Mulla on siellä tapaaminen. Mä ottaisin no cappuccino ainakin. Ja... Palaveri ohi. Nyt kotiin. Tänään ois myöskin jääkiekkoa. Mä oon voinut mennä katsoa HIFK:n Jyppi-fanin kanssa. Moi! Irma, kuka se siellä on? Kukaan tulee vastaan? Siellä siis tänään HIFK-Jyppi-ottelu, jota mä menossa kattoo. Mutta ennen kuin mä lähden kattomaan, pitää käyttää tää yksi pieni kaveri. Koira on ulkoilutettu. Kannustushuivi on päällä. Kannustuskengät, punaiset kengät on laitettu. Olen valmis. No niin, täällä ollaan ja kattokaa. On sillä pokkaa. Siis siinähän on. Jypiä tultiin kannattaa. Just näin tultiin, kyllä. Tää on mulle ihan poikkeuksellista. Mä oon aina vaan IFK-kannattajan kanssa kattomassa. IFK! IFK! Siis onko tää tilanne on 5-0? Onhan tää nyt ihan kauheeta. Toi on hirveetä. 7-1. Toi on hirveetä. Tää on hirveetä tuomaripeliä. Epäselvä kyllä, kumpi tässä nyt oikeesti on parempi. Nonni, tää päivä alkaa olla tässä.
akkuaikafinaalissa, eikä pelkästään kamerassa, vaan myös minussa. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Hyvää yötä!